Siihen on nyt vähän piirretty suuntaviivoja, kuinka sitä pitäisi pikkuisen pienentää tuota. Ei toki aivan tuota myöden, mutta suurin piirtein sitä kokeilla tehdä. Ja siellä näkyy, kun on se vetopala tehty tuohon. No vähän meni nysäksi ja joutui akselia lyhentämään ja muuta, mutta kyllä se ainakin menee paikallensa. Täällä on nyt tämä isän vaihdelaatikkotyömaakin siinä mallissa, että se on laatikko kasas ja takapää on siellä paikallansa. Ja sitten kun koitetaan työntää pakkiakseli tai aluevaihtaja taakse, kytkinakseli pyörii moottorin mukahan. Silloin mennään taaksepäin. Keppi eteen, niin silloin mennään oikein päin. Laitetaan tuosta nyt vielä vaihde päälle, niin se on todenmukaisempi. No. Sellainen viritys. Tuohon pitäisi sitten kepit tehdä vielä, kun saa paikalleensa nuo, niin näkyy vähän tehdä sitten oikeahan paikkaan ja mittaa asiaa heti. Sellainen tuli sitä vesiruiskun sopitepalasta öljypumpun perään. Olisi nyt nuo ylimääräiset siistitty siitä pois. Joo. Täällä on sitten isä ruvennut laittamaan vaihdelaatikko. Tai mitään ruvennut, vaan on laittanut vaihdelaatikon paikallensa tähän peräreppuhui. Siellä on ronka paikallaan. Se kytkinkoppa pitäisi laittaa. Ja nuo koukuhässäkät sitten vielä sinne niin. No niin, siinä on tehty muutoksia. Se on nyt normikuusio. Kantaruuviin tilalle laitettu tuollaiset uppokannat, niin se ei enää haittaa sitten siinä meidän asetuksessa sillä uudella akselilla. Ja pikkuisen piti tehdä siihen koloa tuonne kiertojen päähän, kun tuo on niin ohut lirvu, niin tullut sitten pikkuisen ylitte tuolta, niin joutui vähän ohentamaan siitä alusta. Mäpä näytän. Simsalapim. Pala on irti. Siinä näkyy, kun vähän on poralla tehnyt upotusta siihen, niin mahtuu menemään tuo paikallensa hyvin. Se olisi nyt valmissa, se keskipala odottaa kiilauran tekoa. Pitääpä näyttää vielä sitä, kun siinä on tehty reijät ja urat Siinä on nyt se säätöpyörän keski. Tuohon on tehty tuo reikä, että saa sitten nuo laitettua kiinni, kun tämä paketti on kasas. Kiilaura pitäisi vielä teettää tähän näin, niin sitten olisi valmis. Tässä on sitten tämä ratas. Semmonen paketti. Luistaa kivasti sinne. Liikkuu hyvin. Vähän näköjään hankala tehdä yhdellä kädellä tässä, kun niin koittaa kuvat. Mutta liikkuu hyvin. Sitähän nyt joutuu joka tapauksessa sitten, kun niin sen lämmähyttää tämän keskiöilyä kiinni, niin se vähän nahkistuu tuo väli tuosta, niin sitä joutuu kuitenkin vinguttamaan auki ja muuta, mutta se on sen ajan murre sitten. Mutta se olisi nyt kuitenkin kiilauraa vailla enää. Tyhjällä kuormalla lähdetään käymässä niin palasmatkaa ja katsotaan, jos siihen saataisiin jotakin sopivaa täytettä niin traktoria varten ensi kesälle. Sellaista. Siinä olisi ne uudet mitakset. On muuten pikkuusen komiat. Ja karhia tämä hokki, että varmahan tarttuu ratahan kiinni ensi kesänä. Joutuu laittamaan keulahan lisää rautaa. Sellaisen haluaisin sanoa tähän väliin, että todella iso kiitos Ylistaron koneliikkeelle, joka on ollut mahdollistamassa näiden uusien mitaksien hankkimista.
Ja jos tuntuu, ettei sun koneessa ole pitua ensi kesänä radalla, niin Ylistaros on toiset tällaiset mitakset vielä tarjolla. Nämähän on 12-kankaaset powerpullit 24 puolikkaana. On tässä aika paljon jäsympi niin kuin tämä kylki, kun vertaa niihin vanhoihin pulleriin, millä on ajettu 20 vuodesta asti ja ties kuinka kauan sitä ennen vielä. Ja sitten tämä hokki on koko leveydeltä tässä näin, kun siinä on se välihokki on kapiampi. Ja sitten siinä oli vielä sellainen ero, että ne vanhat on 10-kankaaset ja nämä on 12-kankaaset, ettei pitäisi niin helposti mennä tuosta keskeltä läjähän niin kuin ne vanhat teki. Ja mitäs sitten? Kyllä siinä varmasti raakasti tuloa pitua olemaan lisää ensi kesää ajatellen, mutta on sitä nyt koetettu talven aikana laihduttaakin, että se ei niin yrittäisi hyökkiä pystyyn, että saataisiin keulahan lisää rautaa. Mutta sehän selviää Humppilas sitten ensimmäisen kerran, mitä se tekee, että toivottavasti ei ainakaan mitään kauhean villivarsaliikkehiin. Pikkuusen pitää kantta muokata, ei nyt mitään isoja. Se on niin huonosti sopinut se imusarjareikä tuohon, kun se on vanhalle kannelle passeli, niin mä pikkuusen nyt aukaasen tuosta, niin siinä ei olisi sitten kauheaa rappua enää, kun täällä on välissä ollut, että on kauhea pykälä oikein, kun on ottanut imusarjan pois, niin ne on näkynyt. Mutta jatketaan sipsuttelu. Sähkövinku on ihan ehdoton, kun tekee kantta.